Wie schon bei seinem Sieg im vergangenen Jahr erwischte Andreas Hofmann einen Sahnetag. Sein persönlicher Rekordwurf im 3. Versuch. Ein Hochgefühl schon nach dem Abwurf. Und kurz danach die Gewissheit. 92,06 Meter Karrierebestleistung. Tässä on mies, joka on kisan kakkosena ensimmäisellään 86.24. Ennen uutisia nähdyn 3000 metrin miesten kisan aikana heitettiin ensimmäisellä kierroksella kovia tuloksia. Ja näin lähtee Hektin keihäs toisen kerran ja lentää pitkälle, lentää kauas ja on yli 90 metriä. Siinä oli saksalaisen vastaus Jan Selesny. Tuloksella 82-42. Pitkälle täytyy tänään heittää, jotta lippu 3 viimeiselle heittokierrokselle tulee. 8. Julius Jääko, 82-42. Siitä lähtee kenialainen liikkeelle. Petteri Piironen valmentaa keihäs taakse. Veto on kova ja nyt on pitkä. Nyt on todella pitkä heitto! Oi, mikä heitto! Julius Jääko tekee kyllä aivan uskomattoman täräyksen 3. kierroksella. 90. Continent in both the 100 and the 200. That's just the second African champion of any sprint. Reggie Walker in the old White City, 1908. This is a massive throw in the javelin. Second round from Arshad Nadeem of Pakistan. Oh my word! He has banged one out to way beyond 90 meters. That Peters then, Anderson Peters, who, remember, has fond memories of this place. This is where he won the world title 3 years ago. Now, needs to find 90.88. Oh, it looks huge. Now then, has he done it? Has he picked the pocket of Vadlec? Right with the last throw. We still have, of course, Julian Weber still to come, but goodness me, have Aki, joka on varmasti kovassa kunnossa ja nyt sitten ensimmäisellä pitäisi räjäyttää heti pottiin, jotta saataisiin vähän värinää tähän keihänheittokilpailuun. Ja Parviainen varmasti on satsannut paljon tähän ensimmäiseen heittoon. Ja kuinka se sitten löytyy sieltä? Huutoon rajoittaa. Tulee hirmuisen pitkälle. Tulee hirvittävän pitkälle. Tulee pitkälle. Todella karmea heitto Parviaiselta. And he's got a little bit to make up here. He's got to make 90 meters clearly. And that's a big ask. Oh, I say! That is a sensational throw. That's way over 90 meters. 93 meters and 90. The longest throw in the world for 20 years. A stunning performance. Poradzi sobie Niemiec w tej swojej trzeciej próbie. Jest liderem konkursu, jest już nowym rekordzistą meetingu. 86 metrów i 41 cm do pobicia. On tutaj na tym stadionie rzucał już powyżej 90 metrów. Jego ostrzep wylądował. Oj, daleko bardzo! Oj, co to będzie za odległość? Fantastyczny 98 metrów 48 cm, rekord świata, rekord Europy oczywiście należący do Jana Żeleznego, a tutaj Niemiec chyba będzie cieszył się z osiągnięcia fantastycznego wyniku. hodů světové historie. Ve své dlouhé kariéře předvedl celkem 35krát 90-metrový pokus. Když se 25. května 1996 trefil na značku 98 metrů a 48 cm, začal atletický svět hovořit o zdolání 100-metrové hranice.